EV-Miikan sähköautouutista terve. Donut Lab lupaa, että niiden akku kestää pikalatauksen akkupakettitasolla pelkällä ilmajäähdytyksellä. Kuulostaa aika kovalta väitteeltä. No, katsotaan miltä ne tulokset oikeasti näyttää. Tämä on muuten 4. jakso tässä Donut Labin akkusaippua-sarjassa. Ja mä voin kertoa, että käsikirjoittajat on heittänyt tänään pöytään juonen käänteen, jota moni ei ehkä osannut odottaa. Tähän astihan meillä on ollut VTT suorittamassa näitä testejä, mutta tänään se kaava muuttuu aika dramaattisesti. Pysykää kanavalla. Mutta ensin sponsorit. Baana on nettiauton tekijöiden palvelu, jossa autoliikkeet kilpailee sun autosta. Tee ilmoitus rekkarilla ja kilsoilla osoitteessa baana.com. Se on sulle täysin ilmasta, etkä sitoudu mihinkään. Mutta yleensä hinta nousee selvästi paremmaksi kuin se eka hyvitystarjous. Sitten Nordic Plug. Jos tarvitset latausaseman kotiin tai vaikka uuden latauskaapelin, niin nordicplug.fi on kotimainen verkkokauppa ja koodilla EVMiika saat 5% alennuksen kaikesta. Ja 3. juttu on vakuutukset. Sähköautojen vakuutusmaksussa on ihan käsittämättömiä eroja yhtiöiden välillä. Ota yhteys Markukseen IF-vakuutuksilla ja pyydä tarjous sun autoon, niin voit yllättyä, miten paljon siinä voi säästää. Iso kiitos sponsoreille, te mahdollistatte nämä videot. Mutta sitten jakson juonen käänne. Eli tällä kertaa VTT jää sivuun näissä mittauksissa. Eli tähän asti se on mennyt niin, että VTT on testannut kennoja ja julkaissut virallisen raportin. Ekassa jaksossa oli pikalataustesti, tokassa korkean lämpötilan testi ja 3. itsepurkautumistesti. 3 VTT-raporttia, 3 eri kennoyksilöä. Mutta nyt 4. jaksossa tapahtuu jotain ihan muuta. Tällä kertaa VTT:tä ei ole missään. Sen sijaan Donut Lab julkaisi YouTube-videon, jossa sähkömoottoripyörää ladataan julkisella latausasemalla. Eli nyt ei ole kyseessä labratesti, ei ole käytössä VTT-mittauslaitteita eikä raporttia, pelkkä video. Tähän voisi vähän niin kuin verrata näitä VTT-juttuja ja tätäkin ehkä vähän tämmöiseen koulukokeeseen. Eli Donut Lab on päättänyt, mitä opettaja kysyy, mutta ainakin opettaja tarkistaa sen kokeen. Nyt 4. jaksossa opiskelija tarkisti kokeen itse ja kertoo kameralle, miten meni. Se on aika iso muutos luotettavuuden kannalta aikaisempiin videoihin. No, mitä tässä videolla nyt sitten väitetään? Donut Lab sanoo, että tässä Verken prototyyppimoottoripyörässä, tai en muista oliko se moottoripyöräprototyyppi, mutta ainakin se akku oli prototyyppi siinä moottoripyörässä, niin siinä on käytössä tämä heidän Solid State-akkupaketti. Se on 18 kilowattitunnin paketti ja se on täysin ilmajäähdytteinen. Ne väittää, että tämä on nopeimmin latautuva tuotantosähkömoottoripyörä maailmassa. Ja niiden mukaan se tekee 5C-latauksen akkupakettitasolla. He myös väittää videolla, että nopeimmat sähköautot latautuu 20-30 minuutissa täyteen. No se ei yksinkertaisesti pidä paikkaansa. Esimerkiksi, Suomestakin saa esimerkiksi Xpengiä ja Smart Hashtag 5, jotka latautuu nopeammin. Zeekrillä on, mä viime viikolla tein videoita tästä syystä näistä akkusysteemeistä, niin Zeekrillä on esimerkiksi tämä Golden Battery, joka tekee 10% 80% reilussa 10 minuutissa, ja BYDn Blade 2 vetää 10% 70% 5 minuutissa, ja CATL:n toisen sukupolven Shengqing puhuu jo 12C-latausnopeuksista ja 5% 75 minuutissa. Eli se rima, jonka Donut Lab asettaa, on jo vuosia vanha. No mitä se latauskäyrä kertoo sieltä Donut Labin videolta? Se löytyy sieltä tässä on se latauskäyrä. Eli mitä se kertoo? Sieltä videolta löytyy dataa ja kaikista mielenkiintoisinta on se, että latauskäyrästä näkee, että se akkupaketti saavuttaa huipputehon 103 kilowattia noin minuutin kohdalla. Se pysyy siinä tasolla noin 5 minuuttiin asti, mikä vastaa noin 5,7 C 18 kilowattitunnin paketille. Se on kyllä kova suoritus ilmajäähdytyksellä, mutta 5 minuutin kohdalla se teho putoo jyrkästi. Ja 6 minuutin kohdalla ollaan 60 kilowattista ja siitä eteenpäin lasku jatkuu tasaisesti. 9 minuutin jälkeen tulee toinen jyrkkä pudotus ja 12 minuutin kohdalla teho on enää 25 kilowattia eli noin
1,4C. Silloin ollaan 79%. Ja syystä tai toisesta tämä demo lopetettiin 80%. Eli se alkuvaiheen 5C oli ihan kova, ei siinä mitään. Mutta kokonaiskuvassa tämä on ihan tavallinen latauskäyrä. Iso piikki alussa ja sitten jyrkkä lasku. Ja se aiemmin luvattu akku täyteen 5 minuutissa tai 80, niin ei ihan pidä paikkaansa, kun 80% meni 12 minuuttia. Ero on aika merkittävä. Pienet akkupaketit on toki lämmönhallinnan kannalta hankalampia ja etenkin ilmanjäähdytyksellä 5C tämmöisellä akkupakettitasolla on sinänsä huomionarvoinen suoritus. Mutta ilman lämpötiladataa me ei tiedetä, oliko teho rajoitettu lämmön takia vai BMS:n takia vai kennokemian takia. Ja se on yhdestä latauksesta yhdellä julkisella latausasemalla ei toistettava testi. Eli missä se todellisuus tällä hetkellä nyt menee? Eli on katsottava tämä konteksti. Eli Zeekerin Golden Battery on toisen sukupolven LFP-akku, joka tekee 5.5C-latauksen ja 10-80% noin 10,5 minuutissa. Ja se on just tuotannossa esimerkiksi Zeeker 007. Pakkasessa se lataa -10 puolessa tunnissa. BYD Blade 2 on LMFP kemialla ja se tekee 8C-latauksen 10% 75 minuutissa ja huipputeho on peräti 1500 kilowattia ja se toimii pakkasessa -30, 20-97% 12 minuutissa. Ja se on nyt tuotannossa muutamissa BYDn autoissa. Esimerkiksi eilen mainittu Denza Z9 GT. Ja CATL:n toisen sukupolven Senxing menee vielä pidemmälle näissä C-lukemissa. Se on 12C huippulatausnopeus ja 5% 75 minuutissa ja pakkasessa -10, 5% 80 vartissa. Huipputeho 1,3 megawattia. Eli tämä Donut Labin 5C akkupakettitasolla moottoripyörässä on ihan ok suoritus moottoripyörämaailmassa, mutta automaailman mittakaavassa tämä C-lukema on jo ihan arkipäivää. Ja kaikki nämä 3 kiinalaista akkua on jo sarjatuotannossa oikeissa autoissa, joita voi mennä ostamaan tänään. No ei noita kaikkia voi tänään Suomesta ostaa, mutta Xpengia ja Smartia esimerkiksi, jotka mainitsin, niin voi ostaa jo tänään. Näin. Testauksen luotettavuudesta. Eli tässä kohtaa on hyvä katsoa tätä koko testisarjaa kokonaisuutena. Eli meillä on nyt 4 jaksoa takana ja ne kertoo aika selkeää tarinaa tästä testauksen luotettavuudesta. Ensinnäkin jokainen kenno testattiin vain kerran, ei toistoja, niin sillä on hyvin vähän tilastollista merkitsevyyttä. 1 kerron per testi, se ei kerro mitään valmistuslaadun tasaisuudesta. Toiseksi kaikki VTT-testit olivat Donut Labin itse suunnittelemia. VTT suoritti testit kyllä ammattimaisesti, mutta Donut Lab päätti mitä testataan ja millä parametreilla. Puuttuu esimerkiksi naulatestit tai syklikestotestit ja riippumaton kemia-analyysi ja vertailu muihin kennoihin samoissa olosuhteissa. Tämä on se oleellinen juttu mun mielestä myöskin, että niitä ei muita kennoja ole testattu samassa yhteydessä. Ja nyt 4. jaksossa ei ole edes VTTtä mukana. Se oli Donut Labin oma demo julkisella latausasemalla ilman instrumentointia. Se viikoittainen julkaisutahti on enemmän markkinointia kuin tiedettä. Ja se on ihan ok, mutta silloin sitä pitää myös arvioida markkinointina eikä riippumattomana tutkimuksena. Näin. Tämä 4. jakso toi sitten konkreettista latausnopeudesta akkupakettitasolla ja alkuvaiheen 5C-ilmanjäähdytyksellä. Se on kyllä kova suoritus moottoripyörässä, mutta samalla tämän sarjan luotettavuuskaari otti ison askeleen alaspäin, kun VTT jäi kokonaan pois ja tilalle tuli YouTube-video. Viihdetiheysindeksi tälle jaksolle. Juonen käänne oli vahva, mutta data oli aika ohutta, joten mä annan tälle 70 tälle, että alkaa vähän viihdetiheys kärsimään.
Mä seuraan tätä Saippua-sarjaa kyllä edelleen mielenkiinnolla, mutta jos Donut Lab haluaa vakuuttaa skeptikot, niin niiden pitää päästää joku riippumaton taho tekemään testit alusta loppuun ilman rajoituksia. Eli mitä mieltä te ootte? Riittääkö teille YouTube-video todisteeksi vai haluaisitteko nähdä riippumattoman testauksen? Ja miten te suhtaudutte siihen, että sama firma päättää, mitä testataan ja julkaisee tulokset itse? Kirjoittakaa kommentteihin, mä luen niitä mielelläni. Muista tykätä videosta ja tilaa kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Kiva, kun katsoit videon loppuun asti ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!